Jos sä haluat näyttää päälliköltä liikenteessä, niin tässä olisi sulle auto. Musta Mersun GLC 300e maasturi kromisilla yksityiskohdilla AMG-vanteilla. Meneekö tästä enää paremmaksi? Tästähän löytyy siis AMG-paketti sisältä sekä ulkoa. Ja mä oon varma, että tämän sisustan te haluatte nähdä. Ai että, kattokaa kuinka ärhäkät punamustat nahkapenkit. Kyllä täällä meinaa kelpaa. Löytyy AMG-ratti, niin kuin AMG:ssä kuuluukin. Burmesteri äänentoistoa, mitä Mersu olisi ilman niitä. Löytyy penkin lämpäriä, erittäin siistiä keskikonsolia tämmöisellä vähän puisella viimeistelyllä. Ja kattoikkunat edessä sekä takana tuo tänne aika kivasti valoa. Täytyy myöntää, että kyllä täällä vähän semmonen paremmuuden tunne väkisinkin tulee. Ja takakontti toimii sähköllä, niin ei tarvitse itse kauppakassien kanssa ruveta availemaan. Tämähän on siis Mersun 4MATIC eli 4-veto, eli kyllä talvella pärjää. Ja tästä bensakoneesta lähtee sähkömoottorin kanssa yhdistettynä se 210 heppaa. Tän saat omaksi alle 30 tonnilla.